Hyvää huomenta. Täällä on Tarja torstai-aamuna. Ja mulle tuli paketti. Täällä on siis tämmönen mun sängynkorkunen paketti. Iso laatikko. Ja se tuli meidän kanavan kummitäliltä Angelikalta. Ja mä katson ihan ensimmäisenä tän kuoren. Ja sit me palataan. Ihana kortti, kattokaa. Fries before guys. Juuri näin. Kiitos, Angelika. Angelika on tehnyt ihanan runon. Avoin ja rehellinen, silti sopivasti mystinen. Kiltti ja aina huomaavainen. Sisällä leijona emo suojelevainen. Tahtoa, herkkyyttä, sisukkuutta. Välillä aina jotain ihan täysin uutta. Säteilevä positiivisuus, siinäpä onnen salaisuus. Kaunis kuin kypsä vadelman marja, sellainen on YouTuben paras tarja. Ihana, kiitos. Ihana, ui ei. Ja nyt mä vedän ton laatikon ihan lähelle. Täällä on siis aamu 9 jälkeen. Mutta en malttanut odottaa, niin kun, että odottelisin, että koska alan aukoa, avaan heti. Ensimmäinen kuori on tämmönen. Nämä on niin ihania nämä värikuoret. Hyvän mielen postia Tarjalle. Mitä ihmettä täällä on? Lee Stafford Scalp Love Dry Shampoo ja vegaaninen vielä. Ja kuiva shampoo. Ihana. En pysty haistamaan, että onko tässä joku tuoksu, mutta pullo on ihana. Kuiva shampoo. Sitten Sensen Shower Foam. Ai että! Nämä on niin ihania nämä suihkuvaahdot. Kiitos. Onks tässä joku tuoksu, mikä tässä sanotaan? Siis tässä on arkanöljyä ja kukkaistuoksu. Olisi pitänyt ottaa toi suurennuslasi tuolta. On niin vaaleeta toi teksti, ettei meinaa nähdä. Okei. Sitten. Ei, ihana. Jelly Food Bath Socks. Eli nää on niinku, täällä on jotain geeliä ja geeli jalkakylpysukat. Ihanaa. Puhdistaa ja pehmentää. Wow. Ja korealaista. Mask me up. Ihanaa. Siis tänne laitetaan tää joku aine. Täällä on se ohje, että tänne laitetaan joku aine. Sitten tänne laitetaan tänne sukkaa vettä tietty määrä. Ja sit pidetään jalassa tietty aika. Ja tadaa. Vau. Wow. Ihana. Sitten täällä kuoressa on pakkaus. Pakkaus. Mulla on, no varmaan saan tän kyllä tällainkin täältä, ettei tarvitse saksia. Ai että mulla on joulu. Joulu tuli takaisin. Pysytään noin roskat tohon, kun ai kun on mun roskis tossa sillä, että mä voin sinne heittää. Mulla on roskis aina sängyn vieressä. Voi ei. Apua. Täällä on She Glamin Thin Within paletti. Mitähän mahtaa olla Thin Withinissä? Finhän on evä, eli tää on niinku kalahenkinen.
Oottakaa pieni hetki. Mä ihan kohta saan tän auki. Noin. Ei kauaa. Ihana, tää on niin ihana. Oi apua. Siis mitkä värit ja glitterit. Oh. Nyt mulla on kaksi ihanaa palettia, joita mun on pakko testata. Ihana. Mä en ole nyt aikoihin meikannut, mutta nyt olisi kyllä aika jotain meikkiä vääntää. Ei hyvänen aika. Sitten täällä on muumi. Oi miten ihana! Siis tässä on oikein tämmönen metallinen toi muumiläpyskä. Muumin by Mozo Helsinki, eli MOZO. Nahkapussukka. Aitoa nahkaa. Tämähän on olkanauha, kattokaa oikeesti. Apua. Hiukan ihana. Ihana kesälaukku. Siis. Vau. Wow. Nyt on kyllä. Huh. Ihania juttuja. Ja me saatiin ensimmäinen paketti vasta auki. Sitten täällä on jotakin. Pikkumyyn kuva. Apua. Kattokaa miten tyylikäs. Tää on Martineksin. Eikä. Siis hiukan tyylikäs. Tässä on neppari. Sisällä on tämmönen pikkutasku nepparilla. Ihanan pehmeä sisusta. Ei vautsi. Ja just tämmönen. Ai että. Ihana. Keväällä, kesällä hieno heittää tohon. Niinku lähtee tän kans kylälle. Huhhuh. Sitten täällä on lapsille. Juicy Couture. Korusetti. Make it real. Wow. Täällä on siis korujen tekoon vaikka mitä, tasseleita, juissimerkkiä. No niin, nyt pääsee tyttäret tekemään koruja. Kiitos Angelika, siis mä en ole huomannut edes kiittää kaikista. Sitten on toinen korusetti. Shell Jewelry oli vaikee. Tämmönen merihenkinen.
Apua. Lastenlapsille. Wow. Ihania. Mulla on jalka tuossa ison tyynyn päällä lepäämässä, kun se on aamun jälkeen, tai yön jälkeen aina ihan. Siis, Tarja sai uuden leivän pahtime. Ja se on muumi. Oi että. Mä en nyt kyllä ota tätä esille täältä. Ei kun otan, koska tää on helppo. Otan kuitenkin, koska se on helppo. Ihana ja tää kokokin on tämmönen tosi söpö. Eikä. Sulatus, uudelleenlämmitys, peruuta, napit. Ihana, ihana. Voi apua. Mulla on muumi vedenkeitin ja muumi pahdin. Ihana. Kiitos. Jaha. Vielä yksi korusetti. Ihan, tää on muffinssi. Tai cupcake. Oo. Ihana sweet cupcake. Ei vitsi. Nyt arvotaan, otetaan tää Glossyboxin rasia. Mitä täällä on? Kinoko. Siis tää on Pirkkalasta. Kotimainen. Magical blend of kombucha and probiotics. Eli taianomainen sekoitus kombuchaa ja probiootteja. Kombuchahan on se käytetty tee, käynyt tee. Face wash. Samaa sarjaa. Face cream. Kasvojen puhdistaja, kasvovoide. Mä panen niitä takaisin tohon. Ja seerumi. Ja tää on kotimainen. Vegaani, ei testattu eläimillä. Probiootteja, vau, wow, sehän on niin kuin hyväksi keholle toi kombucha kai. Niin mikseipä iholle. Sitten täällä on juttuja, mitä mä tästä... Kattokaa, muumin. Ihana, siis pelkkä tää pahvi on niin ihanaa. Voi siellä on alla sitten ihana tämmönen... Mä luulin, että tää on pelkkä rasia. Onks tää huulirasva? Mm. Kirsikka huulibalmi. Ja niin ihana tuoksu. Voi apua. Ihana, kiitos. Spectrum Glossy. Taper Blender. B06. Täällä on joku sivellin. Sieltä tuli. Oo, miten ihana. Ihana vaaleanpunainen. Joo, ihana blenderi. Siis häivytykseen. Ihanaa. Mä paan sen tonne vielä hetkeksi. Yes. Sitten... Täällä on kynsille jotain. Oh, Nail HQ. Tää on toi
Onks tää toi öljy? Tää on kynsinauhaöljy. Kiitos. Ja She Glam Flora Lip Tint. Frida Kahlo. Huuli tint on niinku sävyte tai sinne päin. Hiukan ihana tää koko juttu. Tää on kierrättävä. Frida Kahlo. No kyllä on Frida Kahlo. Tää on pikkusen tummempi tässä livenä. En tästä nyt tee testeriä, siis käteeni. Vau. Wow. Ihania juttuja. Otetaan hei toinen boksi. Kuudiboksin laatikko. Hiukan ihana. Täällä on koruja. Mä teen niin, että mä kippaan nää tähän mun syliin ja pakkaan ne tänne takaisin. Ihanan värinen laatikko. Kattokaa! Todella ihana! Just semmonen, mistä tykkää oikein kunnon. Wow! Siis kaulakoru ja korvikset. Nää on ne korvikset. Hiukan upee. Mä en avaa tota nyt enempää. Mutta hemmeä avaan kyllä. Kattokaa mikä kaulakoru. Ja siihen korvikset, tämmöiset pienet, ihana. Korvikset antaa niin kuin kaulakorulle tilaa, nämä on tämmöiset pienemmät. Vau. Apua, miten upea. Ihania settejä. Tää on muuten Sheenistä, jos joku innostuu tästä. Ihana. Kaulaan ja ranteeseen. Ja helppo laittaa, kun siinä on tää tämmönen tikkulukko. Tai miksikä tätä sitä sanotaankin. No joo, mä en rupee nyt vääntää. Mä oon nyt niin innoissani. Ihana setti. Kaulaan ja ranteeseen. Onko oikeesti? Wow. Sitten taas tämmönen kaulakoru. Siis nää on tämmösiä tosi, nää on niinku Joker-tyylisiä. Ja siihen pallot. Apua. Taas tuolta tuon. Kattokaa. Rintakoru. Tarja. Hiukan ihanaa. Lisää noita ihania höyhen korviksia. Tätä väriä ei tuo seinällä olekaan. Mulle on muuten tulossa niitä korvistauluja nyt kans postissa. Ihan, että tää väri on ihan yber upee. Voi hitsi, miten ihanat.
Siis seuraava. Täällä on tämmönen kortti, jossa lukee Life is tough, but so are you. Elämä on kova, mutta niin oot sinäkin. Ihana. Ai vitsi, kattokaa. Upee. Mun täytyy lukea tää, mitä täällä on, niin... Nämä on siis luonnonkiviä. Täällä on joku kortti, missä lukee niin pienellä, että mun täytyy käyttää tuota suurennuslasia. Siinä oli jotain tietoa. Seuraava. Korvikset. Kattokaa miten ihanat. No mun täytyy pistää käsi siihen taustalle. Upeet. Ja niiden kanssa. Ei kun täällä on siis ei. Nää korviksia kaikki. Mä ajattelin, että se oli sama niin kuin jota, joku muu koru. Mutta nää on korviksia kaikki kolme. Ei kun on. Onko? Eikö? Wow! Upeet! Ja? Eikä. Ihanat! Korviksia riittää. Sitten on tämmönen paketti. Meinasin ottaa sakset, et leikkaan tosta, kun nämä minikripit on aina haastavia avata näissä, mutta ei voi leikata, kun on ihan täynnä. Ihanaa! Kattokaa, mitkä ihanat killuvat pallot. Nämä on ihanat! Ihanat, kun näissä on niin kuin vielä nämä renkaat. Hiukan söpöt. Siis mulla on syli täynnä vielä. Rannekoru. Oi miten ihana. Perhonen, roikkuva helmi, ihana, Angelika, kiitos, täällä on noita lukkoja, pudotin ne tonne suoraan, ei oo, ei voi olla, hiukan ihanat panterit. Sitten. Ei. Upeet. Ihana. Tausta on tommonen turkoosi. Upeet. Neljä minuuttia ja vie on vaikka mitä, eikä. Nää on ihan... Apua, miten ihanat! Pieniä perhosia. Huh.
kaulakoru, jossa on tämmönen ja siihen kuuluvat korvikset. Ehkä mä keksin, miten mä avaan tuolta. Ihan samalla lailla kuin noi muukki, ei ollut yhtään sen vaikeampi. Siellä oli silikoniluko, putos kämmenelle. Oliko enempää? No. Jäin siihen katsomaan. Oo, ihanat, niissä on kukkaset. Oi, että. Ihana. No niin oli tässäkin kukkaset. Siis mä oon niin, että ei tää niinku näitten kaikkien sulattaminen on niinku, että mitä kaikkea ihanaa. Sitten on joku setti, kolmet eri korvikset, eikä. Sinne meni ainakin yksi silikooni ja toinenkin silikoonilukko. Ne on niin hyviä noi silikoonilukot näihin koukkuihin, niin ei korvikset huku. Upeita. Samaa tyyliä kuin oli se yksi tuo aikaisemmin. Sitten on tuliko siellä? Ei, sinne jäi vielä yksi lukko. Kyllä nämä kaikki silikooniset haluan talteen, kun jos muksut tarvii tai jotain, niin sitten on niitä. Antaa niille. Ihanat. Oi. Ihanat korvikset. Ja sitten vielä yhdet oli siinä setissä. Kyllä mua nyt lellitään. Ei voi olla, siis kattokaa nyt. No nyt on niin solmussakin nää. Upeet. Ihania. Vielä on 4 pussukkaa. Tän jälkeen 3. Oi. Nyt on kuulkaa. Nyt on. Tiikerit. Hiukan upeet. Siis tää niin. Upeet. Sitten me avataan tää pussukka. Mie saan avata tänkin pussukan. Tässä on korppi. Kerrankin Tarja ymmärsi heti ekalla, että mikä siinä on. Korpit. Korvi. Ihanan tämmönen kohtalokas, mystinen. Oh boy. Oh, täällä on ihanat. Täällä on ihanat. Oi. Ihanat. Täällä on niin kuin kuution sisällä. Onks nää noppakuuti? Tää on niin kuin pelikortteja. Pelikortteilta nää näyttää tuo sisällä. Ihanaa. Hauskat. Ja sit viimeinen.
Kattokaa, miten nätti tää on, tämmönen tosi niinku sydän, et tosi erikoinen. Ja korvikset. Vitsi. Tää on upea. Ihania. No roskia sänky täynnä, ei haittaa. Ei haittaa. Sitten. Musta pussukka. Storyville. Hot jazz to cool blues. Okei. Täällä on nannaa. Ihanaa. Täällä on rolloja. Omar chocopikes. Joulupukin patukoita. Oi ei! Smashejä. Ja Jakapoo. Ihana. Just tykkään. Sitten täällä on Hilmeri Monsterillekin vähän herkkua. Ihana. Hunaja tikkuja. Valkoinen Toblerone. Ja kaksi nukaa patukkaa. Voi apua, miten ihanaa. Kiitos. Ja toi pussukkakin on siis kestävä. Sitten täällä on lapsille. Mä oon saanut pienen vinkin, että lapsille on tulossa. Escape Room. Pakohuonepeli. Family Jungle. Kolme ovelaa viidakkopakohuonetta, 60 minuuttia aikaa. Sisältää koodinpurkulaitteen. Eikä. Hiukan upee. Lasten kanssa päästään pelaan. Siinä oikein tommonen juttu siellä. Vau. Wow. Siis se laskee tunnista alaspäin ja kun painat nappia, kello alkaa käydä, ajasta tulee pahin vihollisesi. Äänimaailma muuttuu ja rakentaa peliin painetta ajan loppuessa. Syöttämällä oikeat avaimet koodinpurkulaitteeseen pääset eteenpäin pelissä. Jos avaimet on syötetty väärin, laite vähentää peliaikaa minuutilla. Mutta jos avaimet ovat oikeat, etenet pelin seuraavaan osaan. Kun syötät oikean koodin, pelin kolmannessa osassa laite pysähtyy. Kuinka paljon aikaa on jäljellä? Vau. Wow. Chrono Decoder. Koodin purkauslaite muistuttaa sinua ottamaan vihjeitä ajoittain ja kertoo sinulle, ovatko syöttämäsi koodit oikein vai väärin. Eikä. Mä en ole ikinä mitään tämmöistä pakopeliä pelannut. Niin mä en tiedä yhtään, miten tää toimii, mutta vau. Hieno. Tätä päästään, muksut, kuulkaa pelaa, jos siellä joku teistä kattelee. Upee. Sitten täällä on tämmönen hatturasia. Niin sanottu hatturasia. Dickit, eli kaivuu Ancient Egypt, muinainen Egypti. Siis täältä päästään kaivaa näitä tuotteita, näitä muinaisia aarteita. Wow. Kuusi juttua löytyy. Siis six to collect. Mä en tiedä, onko näitä sitten erilaisiakin. Mut joku tämmönen, että saavat arkeologialeikkiä. Vau! Wow. Ihanaa!
Sitten on tämmönen, mikä ihme tää on valmistettu Suomessa. Mikä sinä oot? Mikä sinä oot, kun oot niin ihmeellinen ja oot? Eikö, kun täällä on siis... Apua, miten ihanaa! Purkinavaaja. Siis tämmönen tosi ihana näppärä. Ja pullonavaaja. Ihanat, miten ihanat käteen ja tyylikkäät. Vähän tämmöstä nalle- tai mikkihenkistä. Vau! Wow. Tää oli hieno. Jes. Nää voi pistää oikein siis niinku esille johonkin sillain. Eikä yhtään on niinku nolon näköistä. Tai niinku semmoista tylsän näköistä. Vau. Wow. Sitten täällä hatturasiassa on vielä... Koruja. Koruja. Eikä. Ihana. Ja sitten täällä on pattereita. Nämä on varmaan tuohon pakopeliin. Ja. Siis tää on ihana tääkin. Mikähän tää on? Siivousliina. Täällä oikein siis tää... Ihana! Ja kun tää on lilaa. Biotiskirätti kautta siivousliina. Valmistettu käsityönä bambusekoitelangasta. 70% bambua ja 30% puuvillaa. Ihana! Hiukan nätti. Tää on hyvä, tässä on nämä ohjeet, mä luen nämä kunnolla. Kestoliina, yes. Semmoset on aina hyviä. Kiitos. Voi ei! Täällä on sänkypuolillaan juttuja. Ja sitten täällä on vielä vaikka kuinka paljon. Nyt täältä löytyy tämmösiä pehmeitä paketteja. Mikä on hän? Hei. Näistä pehmeistä paketeista mä teen sitten huomenna teille tulee niinku muotinäytös. Nyt mä niinku teen sen muotinäytöksen sitten kuvaan seuraavalle videolle. Voi ei mikä väri. Ihana tämmönen tummanlila. Mikä on hän? Oi apua, miten kaunis. Kattokaa tätä. Siinä on oikein tasselitkin. Upea tunika. Mun mielestä on tunika. Voi ei, miten upea. Body Flirt Boutique. Ihana. Mutta huomenna näette tuossa muotinäytöksessä tarkemmin. Sitten täällä on jotain ihanaa kukkaista. Tää on Bon Prix, eli Bon Prix. Bon Prix. Juttuja. Nyt on kuvakulmat huono, kun sängyllä istuskelen. Oo, ihana. Upee. Niin tää on kans Body Flirt, eli Bon Prilta varmaan tämäkin silloin. Ihana. Mekka.
Kyllä tämä mekko on mun... No, huomenna me nähdään, onko se mekko vai tunika, kun Tarja ei osaa nyt sanoa. Sitten löytyy tämän värinen. Ihana. Tässäkin on tasselit. Tää on ainakin mekko. Oi apua. Ihana. Oi mitä värejä. Siis ne ei lopu ollenkaan. Ei ollenkaan lopu. Aina vaan on pinossa seuraava. Siis kiitos Angelika. Kattokaa, tää on tämmönen neule. Tää on vähän tummempi kuin nyt kamera näyttää. Ja hän on myös mekko. Ihana, kun siinä menee toi tommonen helmassa. Voi upeuksien upeus. Ihania tämmösiä yksityiskohtia, tämmösiä. Nää on ihana. Että. Sitten on tämmönen, kyllä tää vihreä on vihreä. Jaha, täällä on paperia. Silkki. Ihanaa. Ihanaa. Siis katsokaa näitä hioja. Ja sitten täällä on helma, samanlainen, röyhelöinen. Kiitos. Siis täällä on niin ihania. Sitten täällä on... Tässä on joku tukipahvi. Tää on tämmöstä veluuri, siis tämmöstä tosi pehmeetä, samettimainen. Siis täällä on selässäkin tää V-malli. Upea. Ja väri on tämmönen tosi herkullisen tumman. Onks tää sininen? Mulla on niin huono valo täällä. Upee. Upeita. Ihania. Oho, oliko vähän sähköä ilmassa? Sitten täällä on tämmönen ihanan vihreä. Oi, että mikä mekko. Ja tämmönen aamallinen mekko. Siis huomenna näette näitä sitten. Ihanaa. Sitten täällä on jotain tosi isoa. Tää on viimeinen. Kiitos, ihanaa. Oi että. Tässä on tämmönen ihana kaulus. Mä käännän sen tän. Voi vitsi, mikä mekko. Tää on tummempi kuin kuvassa.
Ihana. Just tämmönen oikein ihana lämmittävä. Oo, ihana. Kiitos. Siis mekko. Toinen mekko. Tunika. Tai mekko, mä en, tunika toi varmaan on. En mä tiedä. Tämä ihana mekko. Ai että. Viis. Kuus. Sitten tämä 7, 8 vaatetta huomenna kokeillaan. Ai että. Nämä on niin nättejä. Huomenna pääsette muotinäytökseen. Koruja tehdään lasten kanssa. Kiitos Angelika. Upeita. Koruja tehdään lasten kanssa. Noita palettia mun pitää koklata. Ja sama sitä viimeisintä, mitä en ole vielä koklannut. Koruja on paljon. Mä vielä niitä ihmettelen. Kosmetiikkaa testaan ja lupaan kertoa teille, minkälaista toi on, toi, mitä tykkään tosta. Lapset pääsee tätä, pojat pääsee tätä katsomaan. Tytöt saa tehdä koruja, katsotaan miten menee. Ja pojatkin saa tehdä koruja, jos haluaa. Ei ole siinä. Suklaata mussuttelen. Ja patterit on peliin. Upeeta. Ja mulla on paahdin, muumipaahdin. Kiitos. Siis kiitos tästä kaikesta. Kiitos kortista, kiitos runosta. Ja muistakaa hei likat, fries before guys. Ihana. Mä oon ihan jo. Meidän monsterikin tykkää. Kiitos vaan. Ihana. Kiitos ihanasta paketista. Mä oon ihan pyörällä päästäni. Mä rupeen tätä nyt niinku ihmettelee ja sisäistää ja ei vitsi. Huomenna muotinäytöstä ja aika mahtavaa. Mä palaan vielä tänään. Kiitos Angelika. Sä oot ihan huippu. Ei oo tommosia ihmisiä. Siis niin ihana. Kiitos ihan hirveesti. Mä oon niin kiitollinen ja lapset on ihan onnessaan, kun ne näkee, mitä niille on tullut. Että kertokaa, jos katsotte siellä, niin kertokaa sisaruksillenne. Ihana. Nuuni. Coca-Cola korkit korviin laitettu ja tota, on tossa nyt ihmetellyt kaikkea mitä sain. Siinä on sulateltavaa paljon, siis todella ihania juttuja. Oon aivan äimänä taas täällä. Että ja huomenna tosiaan muotinäytöstä. Eilen kun siinä tuli puuhattua se puoli tuntia jaloilla, kun ostoksia laitoin pois ja näin, niin ihan kaikkeen on vieläkäs saanut paikalleen. Olen ottanut sillä rauhallisesti, että tehdään sykleissä,
Ja tänään toi paketin tänne makkariin tuominen oli oma operaationsa. Vaikka se tuotiin tuohon ovelle, niin sitten piti kuitenkin saada se tänne makkariin, niin mä vedin sen, sain sen siirrettyä tuohon eteisen räsymatolle ja vedin sitten sitä mattoa tähän oven suulle ja sain siitä sitten kikkailtua sen tänne. Ja sitten kikkailin maton takas paikalleen. Että vähän semmoista mielikuvitusta saa kyllä paljon käyttää tämän jutun kanssa nyt, mutta nyt olen vienyt osan olkkariin ja ajattelin, että katsotaan niitä korujakin huomenna. Pistetään vaatteiden kanssa huomisella videolla. Ja tähän toi tuolla ehdottelee, toi tietokone kiinnitti huomioon tuossa takana. Niin sillain tulee niitäkin katsottua sitten. Mutta nyt lepäilen taas, kun olen saanut tuossa rehjättua juttuja vähän, niin nyt on levättävä ja sitten katsotaan, että on syötävää. Ihanaa. Siis Angelika on niin ihana mimmi, että ei. Me ollaan ystävystytty Angelikan kanssa ja on kyllä ihana ystävä. Ja on helppo jutella hänen kanssaan. Ja on tosi iloinen, että on elämääni saanut yhden uuden tärkeän ihmisen. Joo, siis tuolla oli niin paljon ihania juttuja, että ihan... Hienoa. Hienoa, ei voi niinku muuta sanoa, kun on vaan niinku ihan... Se ihana Tarja muumi... rintakoru, pinssi, badge, niin tai ei se pinssi ole, vaan se, niin täytyy miettiä se oikein, niin kun mä annan sen nyt olla siinä paketissa, ja mä mietin sen tarkkaan, mihin mä sen sit laitan, koska se on niin kun sit siinä tietyllä paikalla aina, että johonkin, kun sen laitan, niin sit mä en sitä pois siitä ota, että ei tuote, mihin sen laitan, niin en sitä... En montaa paikkaa reijitä. Et saattaa olla, että laitan sen johonkin kassiin tai täytyy katsoa, mutta aivan ihana. Aivan ihana. Ja tuossa on uutta kosmetiikkaa. Mä luulen, että mä käytän tuon Puhdas Plussan nyt loppuun. Ja sitten mä otan ton uuden. Mä en nyt muista sen nimeä. Kuka onks mulla sitä tässä, onko laittanut tähän mihinkään. Niin Kinoko. Niin sit koklaan sitä ja perehdyn siihen vähän enemmän, niin kerron teille kans siitä sitten kyllä, että minkälaisia tuotteita on. Sen verran katoin netistä, että ei ole mitään superkalliita, eli jos on niin kuin hyvä tuote, niin kyllä sen hinnan maksaa siitä. Joo. Tämä on aika mahtavaa. Mut tosiaan tämä jalan kanssa on niin kuin se saa jatkuvaan niin kuin törmään täällä siihen, että hei, muista se jalka, että sulla on toi kinttu nyt tossa kunnossa, että nyt rauhassa, ota kepit, aina niinku, en mä ole tässä niinku, eihän mä pystykään meneen tuossa niinku, mutta että kuitenkin, että niin kepit, kassi, mitä otat nyt mukaan ja nyt kun viet noi tonne ja tuut takaisin, niin sit sun pitää levätä ja melkosta. Melkosta on. Mut joo, siis tuosta sairaslomasta, niin ehdottomasti meen pyytään tosiaan 2 kuukauden jatkoa. Koska ihan tuo Koksan papereissakin, tuolla siis esitteessäkin on justiin, että se 2-3 kuukautta menee, niin ihan suosista pyydän sitä 2 kuukautta lisää, että saa rauhassa toipua toi jalka. Koska toihan nyt kestää niin kuin, kuitenkin aika kauan, se on noin vuosi menee, että toi jalka on niin kuin oikeasti sillain
ihan niin kuin täysin tuohon sopeutunut, tuohon proteesiin kautta tekoniveleen. Sitä on niin monella nimellä voi kutsua, niin kyllä tässä on vielä matkaa. Mutta tässä pitäisi nyt olla niin, että 3 viikkoa vielä keppien kanssa mennään ja sitten ehkä on jo kepi pois, mikä on tosi hieno juttu. Olen tosi iloinen siitä. Eli kannustan. Lähde vaan leikkaukseen. Kunhan vaan tosiaan mietit sen, että motivaatio on kohdilla, koska siitä ei tule hyvää, jos sitä ei jaksa jumpata, koska lihakset tukee kaikkea. Ja muutenkin, niin jos ei motivaatio ole kohdillaan, niin silloin ei kannata mennä leikkaukseen, koska se ei tule onnistuun ja silloin se työ on turhaa. Niin. Mut älä suotta pelkää niitä kipujakaan, koska ne antaa niin hyvät lääkkeet ja aina saat lisää lääkettä, varsinkin tuo Koksassa, niin siellä on niin ystävällinen henkilökunta, siellä ei vähätellä sun kipuja. Siellä sanotaan, että jos tarvit, niin paina kelloa vaan, niin kyllä sulle tuodaan lisää lääkettä. Siellä on kyllä kaikki niin ihania. Ihania ja ystävällisiä ja tykkään ihan hirveästi siitä paikasta. Ja toivottavasti mulla molemmat nämä tekonivelet kestää mahdollisimman pitkään, koska nehän ei kestä ikuisuutta. Sitten ne uusitaan, kun siltä tuntuu, että nyt ei enää niin kuin ole hyvä. Mutta toivottavasti mahdollisimman pitkään ja tarkoitus on sitä painoa saada alemmas, kun pääsen taas liikkuun. Ja pääsen liikkuun eri lailla. Ja se kävelykään ei ole sitten sitä tuskaa ensi kesänä. Näin. Tämmöstä. Ai että. Mä oon onnellinen. Ihanaa. Kävin kattoon posti. Ei mitään. Ja huomenna postipäivä taas. No, ei mitään. Nyt on katsottu sitten postia ja näin. Tänään en ole sen kummemmin sitten jaksanut mitään tuossa tehdä, kun on tullut nyt jumpattua tuota kinttua. Hyvin jaksaa niin kuin noita jumppaliikkeitä tehdä yhä enemmän ja yhä helpompaa. Eli hyvin menee. Yksi roskasäkki alkaa tuossa täyttyyn, kun toskin tuli roskaa ton paketin mukana, muoveja ja muita, niin se on tossa. Mun täytyy varmaan, mä en tiedä, että pyydänkö mä jotakuta tänne peseen mulle pyykkiä viikonloppuna. Koska nyt tuntuu, että en jaksa ravata. Ja sitten toi portaitten meno, siis se vaatii niin keskittymistä, että mä en niin kuin siellä mokaan noiden keppieni kanssa, niin mä luulen, että mä pyydän nyt apua sitten tohon pyykinpesuun. Mut vielä ei ole hätää, vaatetta on vielä. Joo. Mut hei, pistetään pakettiin tällä huomenna muotinäytöstä. Kiitos kun olit mukana ja kiitos Angelikalle. Ihana paketti, ihana. Kaikki ihanaa, siis ihania juttuja täynnä. Mun täytyy toi pahdi jossain vaiheessa, siinä oli siis ohjeet, mun täytyy katsoa ne ohjeet vielä, että sisään ajaa se. Ja sitten koklata, että mitenkä pelittää. Mut ihanan leveet noi tilat siinä, että sinne voi ihan oikeasti pistää jonkun paksumman. Paksummankin on tosi hyvät tilat siinä laittaa leipää tai peikeliä tai jotain, mitä sitten laittaakin. Mutta kiitos kun oot siellä, kiitos kun oot tilannut. Muista tykätä videosta, muista tilata, jos et ole vielä tilannut. Ja ihanaa viikonloppua.
nautitaan vapaista, jos sellaisia on. Ja muista pitää hyvää huolta itsestäsi.